Aurinko laulu kanteleilla. Soitetaan kanteleilla ensin aurinkolaulua sointusoittona. Katso ensin hyvä soittoasento, että istut hyvin ja kantele on joko sylissä tai sitten siinä kaulahihnassa. Kaulahihnalla voi toki soittaa seisaltaankin. Tai sitten kantele voi olla myös siellä, jos sinulla on hyvä soittopaikka pöydän äärellä, niin voi olla myös pöydän päällä. Katso, että kantele on oikein päin. Eli nämä viritystapit tulee tänne sinun vasemman käden puolelle. Ja aurinkolaulussa me voimme soittaa kahta eri sointua. Te saatte kertoa, mitä sointuja. Tämmöinen sointu. Oliko se herkullinen? Mikä sointu? Mansikkasointu. Ja sitten meillä on siellä toinen sointu, on tällainen sointu. Mikä sointu se on? Sano vielä, oliko se mustikkasointu. Ja lähdetään sillä mansikkasoinnulla. Ja mansikkasoinnussa laitettiin pupun korvat tuonne kakkos- ja neloskielien päälle. Pupun korvat menee siis mansikoille. Ja soitetaan ensiksi, lähdetään mansikalla. Ja me voidaan soittaa vaikka plektralla tätä aurinkolaulua. Ota plektra. Ja kun soitetaan plektralla, soitetaan aina tältä omasta navasta poispäin. Laitetaan vähän mansikoita ja etsitään se hyvä soittoasento. Hyvä. Voidaan ottaa vaikka 4 mansikkaa alkusoitoksi. Sitten tässä aurinkolaulussa tulee noiden mansikoiden jälkeen, siellä soitetaan sitä mustikkasointua, jossa pupun korvat siirtyivätkin sitten tuonne mustikoille, eli ykkös- ja kolmoskielille. Kokeile vielä plektralla mustikkasointu ennen kuin lähdetään kappaleen alusta. Hyvä. Ja minä pidän tätä peukkuneparia täällä kiinni. Sinäkin voit pitää peukkuneparia siellä kiinni, jos saat siitä hyvän tuen tuonne kädelle. Mutta laitetaan nyt ensin pupun korvat sinne kakkos- ja neloskielille, eli sinne ilves- ja oravakielien päälle. Ja lähdetään soittamaankin alkusoitoksi 4 mansikkaa. Sitten tuleekin, siirretään pupun korvat ring kohdalla mustikalle. Ring. Pupun korvat siirtyvät takaisin mansikalle. Ko. Ja sammutus. Ja mansikka au siirtyy mustikalle. Ring. Siirtyy takaisin mansikalle. Ko. Ja sammutus. Nyt tulee nopeasti soittoa. Korkealla taivaalla mansikka lois. Sitten menee taas mustikalle. Ja tullaan takaisin mansikalle. Ja voit sammuttaa. Eli me voidaan tehdä kanteleella tämä sammutus siinä kohdassa, kun me kehorytmeillä tehtiin puhalluksena se taukopaikka. Lähdetään mansikkasoinnuista. Ja oletko valmiina? Pupun korvat mansikoilla. Aurinko. Aurinko. Korkealla taivaalla loistaa jo. Voit soittaa ensin tällä tavalla soinnuilla plektran kanssa aurinkolaulua. Ja huomaat, että voit harjoitella siellä hyvin sen nopean vaihdon mansikalta mustikalle. Voit harjoitella sitä vaikka sillä tavalla, että laitat ihan silmät kiinni ja sormet siirtyy ihan silmät kiinni soinnulta toiselle. Siellä voi vaikka vanhempi tai joku sisaruksista kyselläkin vaikka niitä sointuja, että sinä pidät silmät kiinni.
Ja sitten kun toinen kertoo, että minne soinulle sormet menee, niin sinun sormet menee siellä sitten. Semmoinen kiva yhteisharjoitus voisi olla tähän. Soitetaan vielä toisella tavalla aurinkolaulua. Me soitettiin sitä pupuleikkiäkin viime viikolla myös näppäillen, niin soitetaan aurinkolaulussa näppäillen tällaisia kieliä. Mikä siellä on? Joo, karhukieli. Mikä siellä on? Ilveskieli. Karhu- ja ilveskielillä voidaan soittaa näppäillen. Ja otetaan nyt sitten ne esimerkiksi etusormilla voi näppäillä. Eli voit ihan, kun soitetaan näppäillä, niin valita itselle sellaiset helpolta tuntuvat näppäilysormet. Ja voit katsoa, että peukkunepparit voi pysyä täällä kiinni tukena, jos saat helpommin silloin sen soittoasennon. Mutta onko siellä näppäilysormet valmiit? Päivää ja päivää. Ollaanko valmiina? Ollaan. No niin. Ja lähdetään ensin näppäilemään karhu, eli ykköskieltä. Au. Ja sitten näppäilläänkin ilves, eli kakkoskieli. Ring. Ja sitten taas karhu, eli ykköskieli. Ko. Ja sammutetaan. Jatkuu karhusta. Au. Menee ilvekselle. Ring. Menee karhulle. Ko. Ja sammutus. Tulee nopeat karhut. Korkealla taivaalla lois. Ja menee ilvekselle. Ta. Ja karhulle. Jo. Ja sammutus. Ja nyt lähdetään vielä näppäilyn alusta. Onko kaikilla karhu- ja ilveskielet valmiina? Ja näppäilysormet valmiina? Ja lähteepi nytten. Aurinko. Aurinko. Korkealla taivaalla loistaa jo. Hienosti. Hyvä. Mukavia aurinkoisia soittohetkiä sinulle aurinkolaulun parissa. Ja voit kertailla myös sitä meidän sitä pikkupupuloikki pihaniityn poikki. Vastaan tuli näätä, karkuun täyttä päätä. Viime viikon pupuleikkiä voit myöskin kertailla kanteleen kanssa. Mukavia soittohetkiä. Hei hei!